Tervehdys kaikille katselijoille, jotka videota siellä katseleepi just nyt. Moi! Kuten suuri osa tietääkin, niin meillä on uusi kissa nimeltään Sansa, joka on siis tämmönen ihana pieni pentu, mistä mä teen oman videon. Jos ette ole vielä nähnyt sitä videota, niin kannattaa käydä katsomassa se nyt heti alkuun. Mä kysyin siinä tässä on Sansa-videolla kysymyksiä liittyen Sansaan, mitä teillä oli, ja niitä tuli oikeasti tuhansia. Siis kirjaimellisesti tuhansia. Niin mä ajattelin, että tehdään ihan oma kysy herpalta video liittyen Sansaan, eli eihän tää mikään kysy herpalta video eihän. Mä ajattelin, että tää video olisi muutenkin hyvä tehdä, koska mulla jäi siitä tässä on Sansa-videolta tosi paljon kertomatta faktoja tästä kissasta, jotka on tosi selkeitä ja semmosia, mitkä pitäisi kertoa. Selvitse. Alas sieltä. Suorastaan täydellinen esimerkki on tää ihan ensimmäinen kysymys. Miituska kysyy, että onks toi Sansa tyttö vai poika? Sansa on siis tyttökissa, ja se on uskomaton, että mä en tainnut sanoa sitä tossa videolla. Tuleeko Sansasta lisää videoita? Kyllä ihan varmasti tulee, te ootte tosi paljon niitä pyytänyt, niin miksei? Tehdään vaan. Kissavideoita, kissavideoita, kissavideoita. Kuumottaa itteekin. Niin söpö, no niin onkin. Minkä rotunen Sansa on? Mä kyllä sanoin sen siinä toisella videolla, mutta sä oot varmaan missannut. Siis Sansa on exotic-pentu. Exotic on siis lyhytkarvainen versio persialaisesta oikeastaan. Mistä nimi Sansa tulee? Jotkut oli se jo arvannutkin, mutta Sansan nimi tulee Game of Thrones-nimisen sarjan yhdeltä hahmolta, tältä tyypiltä, jonka nimi on siis Sansa siinä sarjassa. Mä ajattelin, että se on kaunis nimi ja se sopii tolle, niin se on Sansa. Milloin on Sansan syntymäpäivä? Katriina! Se on 16.8. 16.8. Kiitti! Tiesin itse, ei tarvinnut pyytää apua. Tykkääkö se olla sylissä? Vastaus on, että joo ish. Elikkä kyllä ja ei. Se itse hakeutuu aika paljon syliin, mutta se ehkä tykkää enemmänkin olla ihmisten lähellä, mutta ei niinkään aina sylissä. Mut kuten sanoin, niin se kyllä hakeutuu ihmisten syliin ja tosi lähelle. Mut jos saatat sen itse syliin, niin se ei välttämättä ole niin liekeä siitä aina. Mistä ostitte ja paljon maksoitte? Sansa tuli siis meille kasvattajalta 14-viikkosena. Ja Sansa on siis rotukissa, eli vähän kalliimpi kissa hinnaltaan. Niin Sansan hinnaksi tuli 750 euroa. Mutta me haluttiin Sansa. Joten me ostettiin Sansa. Whee! Mitä te annatte Sansalle ruuaksi? Me pyritään siihen, että Sansa söisi pelkästään viljatonta ruokaa, koska siis kissahan on lihansyöjä eläin. Me annetaan sille ihan perus märkäruokaa ja kuivaruokaa, me pyritään siihen, että se olisi viljatonta. Me ollaan useimmiten tilattu nämä ruuat ulkomailta, mutta me ollaan myös nyt haettu aika paljon tuolta Helsingin keskustasta. Ja ihan perus lähikaupasta. Lähikaupasta ei tosi viljatonta ruokaa usein saa kissoille. Seuraava kysymys. Onko Sansa leikattu? Sansa ei ole vielä leikattu, eikä me oikeastaan tiedetä, halutaanko me sitä leikata. Tää on nyt vähän kahden vaihe. Katsotaan minkälainen siitä tulee, kun sillä alkaa hormonit hyrräämään. Pelkääkö Sansa jääkaappia? No ihme jos ei pelkää. Mikä on sen lempileikki, niinku sisällä? Sansa on siis täysin sisäkissa, ja ainoa tapa, millä me saatais se varmaan pihalle, niin on se on kuin niinku narun päässä, mutta mä en tiedä, mitä se siitä tykkäisi. Mut se, millä se tykkää leikkiä sisällä, on ehdottomasti tämä. Mä oon huomattu, että tää on ehdottomasti sen lempilelu, koska se välillä raahaa tän, kun mä istun koneella, ja se raahaa sen suussa siihen, ja on selkeästi silleen, että leikitä mua. Eli tää on se lempilelu. Mutta siinä oli paljon vastauksia kysymyksiä, mitä te olette kysynyt todella paljon siellä kommenteissa. Ja kuten normaalistikin, niin kysy herpalta videon kommenteissa, te voitte kysyä lisää kyssäreitä ihan kaikkeen liittyen. Ei tarvitse olla pelkästään Sansaa, nyt voitte kysyä ihan mihin vaan liittyen. Laittakaa tonne alas kommentteja, mä vastaan niihin kysy herpalta videoissa. Ja voitte laittaa myös niitä kommentteja Twitteriin hashtagillä kysy herpalta. Twitterin puolella niitä kysymyksiä välttämättä tunnin paljon, joten mä löydän ne ehkä sieltä paremmin. Mut mun puolesta voitte laittaa myös tonne kommentteihin ja totta kai kysy vaikka molemmissakin paikoissa. Jos on superhyvä kysymys ja mä haluan vastata siihen, niin mä totta kai otan sen näihin videoihin mukaan. Ei siinä! Mä haluan toivottaa kaikille todella hyvää jouluodotusta. Joulu on ihan kohta jo ovella. Ootat sä innolla? Mut me nähdään tulevissa videoissa joka puolella ihmissyy! Nyt on taas sen aika. Kauan odotettu herbalistin paluu Snapchattiin alkaa tästä. 3, 2, 1, 0.